Sehän on maanantai ja lähtee tästä jumpalle päin. Eikö se nyt kaikilla ole hiihtolomaakki? Että osassa Suomea olla ja osassa ei, en minä tiedä. Vittu ihan sama. Siinä on vähän elokuvia. Nuo mennä keillariin todennäköisesti. Keillarit ei niitä tule katottua. Katottua, että kyllä vois nyt käytännössä pyyhkiä vaikka perset tänään. Tuohon minun pitää aina tämmönen pönkkäpiste. Pönkkä, että Bruno ei tähän pääse, kun minä en ole kotona, niin se muuten tullut tähän välikköni niin möökkämmä haakkuu teillä kaikille ihmisille. Niitähän on niitä mielipidevideoita toivottu aika paljon, niin voisiko sitä silloin tällöin tehdä kerran viikossa vaikka kaiken muun paskan lisää sitten jonkun mielipidevideon aiheesta, mistä aiheesta se nyt tekikään. Työhän voitte vaikka laittaa sinne nyt tähän videoon sitten, että mistä haluatte mahdollisesti mielipiteen kuulla, niin minä voin siltä aina katsoa sitten että ja mielipidevideossahan kannattaa muistaa aina se sitten, että ne on minun mielipide, minkä minä jostain aiheesta esitän, niin kaikki ei sitä ymmärrä aina, että jos sinä jostain niin mielipiteen kerran, että se on sinun mielipide, vaan aletaan musuttamaan, jotta pasko, että ei se minun mielipide ei mistään asiasta muutu, vaikka koko vitun YouTube kääntys minua vastaan, että jos minä jostain asiasta sanon mielipiteen, se pysyy myös silloin, että mielipiteitä kun on yhtä paljon kuin persereikiä edelleen, niin onhan se tässä huomattu, että toisen mielestä rasvaton ja sininen maito on terveellistä. Minun mielestä ei. Kun vettä saa panastakki. Niin. Joo, ne on maanantai jumpat ohi ja tänään kannattelin 20 kilon sankkoa kyrvän varressa ja samalla kyykkäsin. Se oli niinku se päivän teema siinä ja nyt lähettää vittu kotiin. On tullut tällä viikolla taas uusi modi. Elektrosavulta tullut uusi modi ja siitä tullut sitten ihan erillinen testivideo, että ne lähettää sen mulle ihan sitä varten. Varten, että minä testaan sitä ja näin pois päin. Sitähän on nyt jo kyselty, että tuletko Tupekonni 2015, niin minähän jo kaavan sitten sanonut sillä, että semmosen mistä joutuu maksamaan katsoja, niin katsoja ei tarvii siitä maksaa, että se minut näkkö, niin en minä tule semmosiin tapahtumiin. En Tupekonniita mihinkään muuhunkaan, mitkä on maksullisia. Semmoset torimiitit on ihan parhaita, että siksi minä olen itsekin niitä just järjestänyt ja käynyt niissä eri toreilla, niin niistä ei tarvitse maksaa kenenkään yhtä mitään. Perkele. Mutta niinpä se tahtoo olla nykypäivänä asiassa kuin asiassa, niin rahaa, joka paikka, rahaa, vittu. Sitten toinen juttu just on kanssa nämä niinku puhutta tupeperheestä ja yhteisöstä ja mistä nyt ihmiset puhukin, että tämmösistä, niin minähän en kuulu mihinkään vitun tupeperheeseen enkä yhteisöltä. Minä olen itsenäinen vlogaaja, joka tekee omia videoita ja juttuja ja ei sinne ole sen kummosempaa. Mutta tietenkin niin jotkut vlogaajat, jos sen tuntuu, että ne kuuluu johonkin tupeperheeseen, niin sitten ne kuuluu. Mutta minä en kuulu. Tuossahan joku kysyi, että onko mulla lapsia tullut. Lapsia tullut ikinä, niin luojan kiitos ei, mutta kaikkia ehkä 4 on niitä akko, ketkä on paksus tullut niin kuin tässä ajan saatossa. Ja mutta niistä ei ole kukka pitänyt niitä lapsia. Taisi olla 18 minä itse, kun ensimmäinen akka tuli paksus, niin se olisi liian nuori, enkä minä halua.
Ja minä en haluakaan lapsia. Ja minä jossain vaiheessa lyön letkut poikki, eli putket poikki, että minä en pysty suomaan lapsia, koska minä en halua lapsia. Tuo Bruno on minun lapsi, että se, siinä on tarpeeksi lasta, että... Niin, on Bruno se on se lapsi. Minäkin kun on tämmönen hulivili ja heilu milloin missäkin ja näin, niin ei mulle sopisi niin kuin lapsi ollenkaan. Ja sitten toiseksi se, jos minä niin kuin tekisin lapsen, niin sillä pitää olla niin kuin vakka se tulevaisuus. Pitäisi olla koko ajan vakio työpaikka näin. Minä saatan olla välillä töissä ja välillä en, että se pitäisi olla niin turvattu se lapsen niin kuin juttu, että pitäisi olla koko ajan tulot ja että se lapsi suopi mitä se tarvitsee ja näin poispäin, niin senkin takia minä en mitään lapsia tie. Se pitäisi laissa niin kuin kieltä, että mitkä narkkarit, alkoholistit, sun muut, ne ei pystyisi edes lapsia suomaan, ne pitäisi jotain niin kastaroja. Niille pitäisi tehdä niin just, että ne ei pysty lapsia, kun se mikään muu ei ole minä en tiedä mitään muuta surkimmata kuin se, että joku lapsi syntyy johonkin vituun narkkariporukkaan tai johon, niin ei vittu. Ja minä en ymmärrä sitä, että semmoiset tekee lapsia, että sen lapsen tulevaisuus ei ole mitenkään turvattu. Sitten juo männä jonnekin sosun luukulle sitten itkemme, että voi kun ei ole vittu rahaa ja blää blää blää. Niin vittu niitä lapsia ei tehdä perkele, se ei ole rahaa saatana hoitaa sitä. Nää yksinkertaista se on.